Lokakuun kipinä ilmestyi suomen kielellä värikäs kaunis. Lastenlehti on rikas runoista, proosasta ja tehtävistä. Lehden päätoimittaja Jana Filimonkova kertoi meille tarkemmin, mitä kivaa lapset ja nuoret voivat poimia tuoreesta kipinästä. Kansikuvan tekijä on karjalainen taiteilija Margarita Jufa. Lokakuun kipinä alkaa runosta, joka on omistettu Karjalan maalle. Kirjailija Sergei Georgiev on valmistanut lapsille uudet kertomukset. Niiden päähahmo Antti Mittunen käy ensimmäistä luokkaa ja hänellä tapahtuu monia hauskoja juttuja. Myös kipinässä lukija tutustuu eri lastenlehtiin, jotka ilmestyvät nykypäivinä Venäjällä. Sitten kipinässä jatkuu sarjakuva ja tällä kertaa sen pääsankari Mikko-poika on surullinen syksytulon takia ja ystävät auttavat häntä hädässään. Kuten aina lokakuun numerossa on lukujärjestys koululaisille. Myös pähkinöitä purtavaksi sivulta löytyy eri kieliharjoituksia sekä muita kiinnostavia tehtäviä. On mainittava, että kipinässä on päättynyt vuosikilpailu nimellä Mikä minusta tulee. Sen aiheena oli tuleva ammatti ja toimitus on saanut monta kirjoitustyötä ja piirrosta. Ja tällä kertaa me julkaistaan eri kirjoitustyöt kipinän sivulla. Lokakuun numerosta saa tietää koulumuodista, eli milloin koulupuku ilmestyi, miten se muuttui ajan mittaan ja mitä hyötyä ja haittoja sillä on. Kipinä toivottaa mukavaa lukemista kaikille.